Aluksi täytyy sanoa, että kaikki osallistujat saivat yli 10 pistettä, mikä on siis erinomainen suoritus, kun kuitenkin pisteitä annetaan 1–10. Mutta 3 kirkkainta tähteä sisältävät 2 mustaa hevosta. Se on aika paljon se ihmisen. Eli ensimmäisenä jatkoon lähtee Sir Jake Strömberg. Arnold Schwarzenegger, Van Damme, Bruce Willis. Mitä näitä nyt on? Sylvester Stallone. Mut siitä tulikin mieleen, oltiin itse asiassa kerran Bladea, Wesley Snipesin leffaa kattoo Musta Barbarin kanssa, päättiin sen jälkeen lähteä salille. Kysyin Barbarilta, että oot sä valmis? Se kattoi mua, tiiätsä, kun väärää rahaa ja Jaakko Laitista ja sano vaan, että I was born ready, motherfucker. Niin on minäkin. Aika! Kiitos. Loistava suoritus, ei voi muuta sanoa kyllä, että mies piti hermonsa vielä toisella kierroksella. Ja koko juttu niitattiin hyvin yhteen, sitten mainittiin Diksa, Hara, Jaakko Laitinen, kaikki taikasanat, hei. Loistava suoritus, isoa kättä Jakelle. Hyvät naiset ja herrat, tuomaristo antaa pisteet Sir Jakelle. Yes. 10 pistettä ja 8 pistettä. Okei, no tämä on sitten vastaavasti tämmönen hiihtojuttu, eli siinä viime alkutalvesta niin oltiin siellä Palosaarien Kevin omistajien mökillä ja oltiin siinä sitten Antti Tuisku ja minä ja siinä oli itse asiassa Harri Hertteli ja Diksa D ja ne ei saattaa muistaa tästä, kun siinä myös Antti Koski, itse Alttian tää johtaja, joka myös briefasi meille kaikki juomat. Pikkasen mennä överiksi, että mainittiin tämmöistä johtajaa ja tämmöistä, että jos on ehkä hiukan täsmentää, että mihin viitattiin. Matti ja Mervikin tuli sieltä tosi nopeasti ja sitten Mikko Alatalo tällä näytti kiri kesti loppuun asti. Tätä oli hyvä ja varma suoritus. Kiitos. Saanko kommentoida? Älä nyt jumalauta, kun en ole vielä edes ehtinyt kertoa, mitä kävi eteen. Saanko tälle esikommentoida? No saat, anna tulla. Musta tuntui siltä, että mainitsee tuomarien nimet tässä jutussa, niin siitä saa jotain erikoispisteitä. Niin Pitää paikkaansa. Pitää ehdottomasti paikkaansa. Haluatteko kommentoida jotakin muuta? No siis, tehän olitte siellä mukana, vaikka te ette ehkä muista. Itse asiassa mulla on monestakin näistä tilaisuudesta jotain hataria muistikuvia. No mä katson kalenterista, kyllä mä olin siellä. Kyllä. Hienosti saatiin niinku toi Levi ja Tuisku tonne yhdistettyä tolleen niinku mielentasolla ja samaan aikaan taas sit leikiteltiin kuitenkin niinku Nokiaa, siellä on puhelinta ja rengasta ja kumisaapasta ja kaikkea mahdollista. Ja tässä oli just se, mitä mä yritin sulle kertoa, mikä tapahtui viime kierroksella. Että oli hieno tarinamuotoinen vyörytys, joka vaan harmitti, että on jumalauta, kun tää on tää 60 sekuntia. Et toivottavasti ensi vuonna taas saadaan kuulla lisää tätä, koska mä luulen, että tää homma olisi voinut kestää vaikka 60 minuuttia. Siis Erittäin inspiroiva, hieno suoritus. Annetaan iso kättää. Siis mä yritin viime kerralla päästä siitä Andy McCoysta jotenkin kansainvälisille vesille, mutta se jäi vähän vajaaksi. Matthew McConaughin kanssa olen jakanut saman hotellihuoneen, rest in peace Matthew McConaugh, hän kuoli viime vuonna. Iggy Popin kanssa olen tanssinut ja juonut Jack Danielsia. Tunnen varmaan about 40% ihmisistä. Siellä on Katri, TJK3, Aaro, Tuutti Mörkö, Ville, Kari Tapiiri, Silja, Sanni. Aika jatko tästä näin sillä tasaisella varmuudella, mikä sillä oli eka kerroksella, lähdettiin suoraan Andystä liikkeelle. Ja Beaniman tuli heitettyä siellä ja sitten se hotellihuoneen juttu, mikä oli mun mielestä pirun hyvää. Sitten tultiin Björkkiin ja Iggy Poppiin ja sitten lopuksi vielä niittästä tunne 40% ihmisistä, mikä on mun mielestä ihan vitun hyvä lopetus kyllä. Mutta nyt, hyvät naiset ja herrat, Name-droppailun Suomen mestaruus on pian selviämässä ja täältä tulee Sarahin pisteet. Tällöin tulee. Seitsemän plus 9 on yhteensä 16 pistettä ja tällä pisteluvulla ei keulita, vaan siis tosiaan finaalin pokkaa Suomen Name Dropping SM-finaalin ykkösijan nappasi Lisbeth Frey. Musta hevonen! Tässä vaiheessa lienee paikallaan nousta hetkeksi seisomaan ja antaa aplodit illan finalisteille. Siellä on nimittäin Jarkko Strömberg, Sir Jake, tiukasti 3 ajan
Sitten meillä on Rei vuoden 2013 Droppailun Suomen mestari sekä Sara Kivi. Kyllä vain, Sara Kivi sitten, joka tuli pronssisia. Loistava varmuus kuitenkin ja veteraani on näissä hommissa. Ja nyt ojennetaan Lisbethille palkinto ja kunniakirja. Lisbeth saa oikein virallisen kunniakirja, jonka ovat allekirjoittaneet Harri Hertel. Ja hyvät naiset ja herrat, illan toinen tuomari Dixade. Annetaan isoa kättä. Me haluamme myös ojentaa tämän diplomin lisäksi erittäin tärkeän ja keskeisen name-droppailuteoksen, suorastaan nimien tiputtelun raamatun, nimittäin Kuka kukin on teos vuodelta 1970. Annetaan isoa kättä Suomen mestarille. Olen näkenyt eri kyyneleitä hänen silmäkulmissaan. Kiitos paljon. Kyllä. Isoa kättä ajanottajalle ja pisteenlaskijalle. Ja ennen kaikkea kiitoksia teille, jotka tulitte tänne hirveästä kelistä huolimatta. Täällä oli hyvä henki. Ja Dixade ja Harri Hertel soittaa levyjä, hyviä biisejä loppuillaan. Kiitos.